No niin, tervetuloa OLC Finland podcastin pariin. Jaksonumero, ketä kiinnostaa, ja peli samoin. Eli tänään aiheena Burnley-pelin purku, ja mukana on Ville Hörkkö ja Rasmus Junil. Tervetuloa. Hyvää iltaa. Kiitos, iltaa, terve. Oli aika turhauttava peli jälleen, ei mitään kauhean uutta. Sinänsä ehkä positiivista oli se, että jonkun verran paikkojakin saatiin, mutta osattiinhan niitä sitten taas tuhlata. Minkälaisia ajatuksia noin niin kuin päällimmäisenä tällä hetkellä tuon pelin jälkeen, kun olette vähän saanut sitä niin kuin makustella, vaikka Rasmus ensin. No, tällä hetkellä on ehkä tunne, että mä en ehkä niin sit jälkianalyysiä ja muiden pohjalta tilastoja ja näiden, niin on vaikea pitää sitä esitystä ehkä ihan niin hyvänä, mitä ehkä pidin sen ottelun aikana, tai just, että tuo internetin ihmeellisessä maailmassakin on paljon ollut väittelyä siitä, että huijaako meidän korkea XG-lukema vaikka, että niin kuin mairitteleeko se meitä vai miten päin, mutta niin kuin yleisesti mulla oli matsista tunne, että se oli huomattavasti parempaa kuin moni noista aikaisemmista matseista. Sitä pallohallintaa oli ihan yhtä paljon, vastustaja puolusti ihan yhtä matalalla tai ehkä vielä matalammalla, mitä osa noista muista valioliigavastuksista viime aikoina, mutta saatiin kuitenkin luotua jonkunnäköisiä paikkoja ja murtautumisia ja oli se alkuun taas vähän hidasta ja turhauttavaa, mutta se parani ja mun mielestä siinä alkoi olla niitä juttuja, mitä on pitkään etitty, että saatiin se rakenne niin, että Gravenberg jää aika lailla Konate ja Van Dijkin kanssa siihen alimpaan kolmikkoon, sitten kumpikin laitapakki saa nousta aika korkealle, viekään nyt ei ideaalisti toiminut just vaikka se Kerkesi ja Gakpon yhteistyö, mutta tuossa oltiin jo niinku huomattavasti lähempänä sitä, miksi vaikka Frimpong ja Kerkes ollaan tuohon joukkueeseen ostettu, että mitä se voisi olla parhaimmillaan, että noin päästään pelaan, että niin siellä on aika helvetisti jengiä ja sitten siellä vastustaja viimeisellä kolmanneksella lopulta, niin mun mielestä oli merkkejä, että hommat toimii ihan hyvin. Sen takia se oli, mä olin niin kuin pitkästä aikaa niin kuin jokseenkin ääneen ja näkyvästi vihanen niin kuin ottelun aikana. Et muuten niin kuin tässä on niin paljon tullut nähtyä Liverpoolin kanssa kaiken näköisiä ylä- ja alamäkiä, että on niin kuin tottunut monenlaiseen, mutta toi niin kuin pitkästä aikaa oikeasti ärsytti, että kun sen pelin olisi pitänyt olla paketissa kauan ennen kuin Burnley sen maalinsa sai tehtyä. Et siinä oli se jostain syystä todella heikko 5-minuuttinen niin kuin tunnin jälkeen ja se kulminoitu siihen Burnleyn maaliin, mutta sitä lukuun ottamatta toi oli niin kuin pelillisesti matalaa blokkia vastaan mun mielestä parasta Liverpoolin tekemistä niin kuin aikakausiin ja se peli olisi pitänyt ihan pystyä voittaa. Siksi se varmaan niin kuin ärsytti, että pelaajien viimeistely, pieni tuuri ja näin, niin se saa taas sen asetelman, että totta kai tämä nyt on Arne Slotin eikä kenenkään muu vika, niin se mua siinä myös turhautti, kun ei tuossa nyt mun papereissa valmentamisesta ihan kauheasti ollut kyse. Ville. Joo, vähän samaa kanssa, että jotenkin että pelissä toi oli sillain, että me saatiin se hallinnasta saatiin luotua myös niitä paikkoja, että se ollut pelkästään sitä pallon hallintaa, niin siinä mieleen toi oli todella paljon parempi. Et siinä oli tietyt pelaajat, mitkä nyt kaikki varmaan tietää nimeltäkin, ketkä niitä aiheutti sitä hankaluuksia tonne vastustajalle, mutta just se turhautuminen tuossa varmaan päällimmäisenä oli ja oikeastaan ihan sama, että niinku ihmettelee sitä, että miten ton niinku pystyy sit jonkun slotin piikkiin laittamaan, että jos valmentaja tai valmennuksen tehtävä olisi saada niinku enemmän niinku luotua tilanteen ja vähennettyä vastustajan tilanteen, tuossahan toteutus kaikki, että se viimeistely on ollut ihan kamalaa myrkynjuontia nyt jo pidemmän aikaa, että joo se 12 tappioton tai ilman tappioita, niin se on ihan hyvä, mutta kun on olla niitä tasureja ja sitten vastustajat on ollut Leeds, Burnley vastaavia ja sitten kun on niin kuin yhden maalin tai niin kuin me ollaan tehty todella vähän maalia. Eihän me nyt olla niin kuin tämän 12 matsin ranista, niin ei me olla paljon päästetty maaleja, mutta just se viimeistely maalin teko on todella hankala. Et koska tämä
Tämä peli olisi pitänyt olla päättyä vähän samalla tavalla kuin tuo Barnsleyta, sitten se aiempi matsi, että 3-1, 4-1. Mutta joo, pettynyt sitten niinku tuloksellisesti. Siis pelillisesti eihän tuossa oikeastaan mitään muuta. Toi oli niinku aikamoinen ylikävely. Toi olisi äkki voinut just niinku revetäkin tuollaiseen isomaaliseen voittoon. Mutta se todella turhauttaa, että kun sulla on paikkoja ja mun mielestä olisi pitänyt jo siinä pilkun kohtaa lyödä toi peli pakettiin, mutta ei, kun ei, niin ei. Tämä on tätä tällä hetkellä. Joo, niin tosiaan tuossa pilkku tulikin jo esille. Se oli ehkä meidän ensimmäinen niin kuin tosi hyvä paikka, mutta olihan siinä hyvää peliä sitä ennenkin. Vähän sama ajatus, että musta itsestä tuntui kanssa, että se peli oli ihan hyvä siihen saakka, kun vastustaja sai ensimmäisen paikan, mutta onko siinä kuitenkin sitten jotain semmoista, missä voi olla ehkä niin kuin valmennuksella niin kuin parannettavaa, tai mä niin kuin mietin sitä, että mistä se sitten johtuu, että meillä käy aina tosi helposti noin, että meillä on kaikki täysin hanskassa, ja sitten tulee se yksi Konate-hetki, tai joku, no tälläkin kertaa siinä oli vähän Konate mukana sitten, vähän kaikessa, mitä tapahtuu. Ei nyt voi suoraan sanoa, että tietysti se ensimmäinen heidän, tai laukaus kohti meidän maalia oli Konaten toimittama, ja sitten hänen puoleltaan se tuli se juoksu, mitä hän ei oikein niin kuin huomannut. Onko se, niin kuin, mistä se, voiko se mennä niin kuin meneekö se niin kuin valmennuksen piikkiin kuitenkin, koska sitähän oikeastaan mun mielestä se meidän alkoi ja kaikki muutkin vaikeudet, koska me hyökkäyskin oli paskempaa sen jälkeen. Olisi varmaan sen verran, että siellä oli muutamia niitä tilanteita, olisiko ollut just ennen puoliaikaa, oli ainakin joku tilanne, missä itsekin turhaudutin tosi paljon, kun katsoin, että nyt on tilaa tehdä nopea hyökkäys, mutta pallo puoleen välin kenttää, sitten vaan hiljenee ja sitten jäädään pyöriä sen pallon kanssa ja sitten siinä kohtaa vastustaja tavallaan niin kuin, että ihan niin kuin me haluttaisiin, että se vastustaja ryhmittyy oikein tiiviisti siihen ja sitten vasta lähdetään pyörittämään ja haetaan, että ehkä semmoinen pieni yllätyksellisyys tai onko se sitten röyhkeyttä tai sitten niin kuin haluu tai mitään ja se on varmaan se, ne muutamat hyökkäykset, missä olisi ollut sauma tehdä nopea hyökkäys ja ne jäi siihen vaan niin kuin hieroa sitä palloa, niin se, mä uskon, että se tuolla Anfieldilla kotiyleisöäkin aiheutti sitten se loppuvihelyksen puuaukset, mutta on siinä tietty sekin, että sillä pallohallinnalla se nyt on se, että silloin vastustaja harvemmin tekee maalia, kun me pidetään sitä palloa, että on siinä osittain sekin varmaan, että siinä halutaan välttää sitä, mitä tuossa syksyllä oli, että omissoi vähän liikaakin, niin se saattaa kummitella siellä takarajoissa. Joo, tuossa oli erikoista, että oli vaan sitä, että se Burnley maali syntyi, se taisi olla tämmöinen nopea vastahyökkäys, just mistä Konate meinasi laittaa omiin. En ehkä syyttäisi ihan liikaa siitä, koska se oli vaikea tilanne. Sellaisessa Niin. tilanteessa todella helposti tekee se oman maali, niin sen tähden sai niinku sen verran edes voimaa pois siitä pallosta ja sen suoraan kohti Alissonia, että Alisson sen pystyi sitten potkaisee jalkatorjunnalla veke, mutta kun siitä se alkoi semmoinen tietynlainen paniikin ketjureaktio, niin siinä alettiin tekemään sit tosi helppoja niin syöttövirheitä, että haluttiin Kyllä. avata lyhyellä ja Burnley haistoi sen tietyn jonkun pelon ja epävarmuuden ja alkoi ottaa niin korkeammalta ja aggressiivisemmin kiinni, kun hän todellakaan koko matsissa ihan hirveästi meitä yrittänyt prässätä tietenkään, niin siinä kohtaa he sitä teki, niin siinä sitten pidempää palloa vaan, pallo vaikka Burnleyn kulmalipulle ja prässätään sitten niitä, että niin kuin pakotetaan ne vaikka pitää sitä palloa siellä niin kuin omalla kenttäpuoliskollaan hetken tai jotain, kun tiedä mitkä pallohallintaprosentit niin oli, mutta kyllä siinä jotenkin kutsuttiin sitä vaaraa sinne omaan boksiin kohti ja erikoinen sitten se maalikin, mutta päästään varmaan jossain vaiheessa siihen tarkemmin. Mä en tiedä, onko meillä tänään niin kuin, millainen tämä niin sanottu järjestys asioissa. Joo, mä ajattelin, että se ei niin ehkä tänään ole niin kauhean tarkkaa tullut, koska tämä on niin tätä samaa joka kerta, että käydään varmaan tilanteita kyllä läpi ihan niin kronologisessakin järjestyksessä, mutta niitä on niin kuin, lopulta niitä niin kuin mielenkiintoisia keskusteluaiheita on niin vähän, ja se on niin kuin oikeastaan sitä samaa koko ajan. Mitä sä olit, Ville? Niin, tuosta kun vaan mainitsin Rasmus tuosta just, että se yksittäinen tilanne, missä sit tulee vähän semmoinen sekasorto meidän puolustuksen tai ainakin epävarmuus, niin ne on ehkä niitä kohtia, missä tulee niin kuin
kaipaa, että siellä olisi Henderson, Milner tai sitten olisi ollut vaikka Robertsoni kentällä, mutta ennen kaikkea niin kuin Hendersoni, se on semmoinen yksi tekijä, mikä niin kuin aikanaan esti sitä, tai oli ainakin mun käsitykseni ja uskomukseni mukaan vahvasti takana siitä, että me oltiin niin sanottuja mentality-monstereita, mistä tällä hetkellä ei ole tietoakaan. Joo, ja siis tuossa aikaisemmin, muista mikä jakso se olikaan, kun Rasmus nosti esiin tuon meidän vastaprässiin, mikä on niin kuin nyt sitten kadonnut johonkin ihan kokonaan. Se on aika mielenkiintoinen noissa tilanteissa erityisesti, että kun vastustaja saa jonkunnäköisen ensimmäisenkään paikan, niin mun mielestä meillä tapahtuu sillä, että me tiputetaan kokonaan se vastaprässi pois, ja sitten tavallaan, että aina kun me tulee pallon menetys, niin me mennään vaan niin paniikissa vähän niin kuin silleen niin kuin poispäin sen sijaan, että me tehtäisiin jotain semmoista, mikä oikeasti antaisi semmoisen niin vastustajalle semmoisen, niin kuin, loisi semmoisen haasteisen pallon hallintaan. Tuossa mun mielestä oli niin kuin, jotenkin ihan silmin nähden havaittavissa, että niillä oli yhtäkkiä hirveästi tilaa sen pallon kanssa, heti kun niiden se ensimmäinen paikka tuli. Pystytkö allekirjoittamaan, Rasmus, näitkö samaa vai onko se vaan ihan mun mielikuvitus? Sano vielä toi lauseen loppu uudestaan. Niin, että oliko se vaan mun mielikuvitusta vai näitkö samaa? Musta tuntuu, että toi tapahtuu aika usein. Sitten kun meillä rupeaa menemään pieleen, niin sitten meiltä katoaa se vähänenkin vastaprässi. Just, joo, kyllä. Mä katsoin tuossa pelissä, että oli jonkun verran sitä hyvää, mitä oli viime kaudella, että mä jo alkukaudesta, muistaakseni viime kaudella aloin kehuun sitä pientä eroa, mikä oli just Slotin joukkueessa vs. Kloppin joukkueessa, just kun menetetään se pallo, että joo, se halutaan välillä voittaa nopeasti takaisin ja prässätään, annetaan paine, yritetään riistää, mutta jos se ei onnistu, niin osattiin niin kuin koko pakalla tulla todella nopeasti pallon alle, sitten tukkiin ne syöttölinjat ja sitten taas saatiin se riisto ehkä vähän niin kuin alempana ja sitten oli enemmän tilaa taas, mihin nopeasti hyökätä. Viime kaudella osattiin vielä niin kuin nopeasti hyökätä aika paljonkin, niin tuossa oli mun mielestä osa siitä, että aika pitkälle matsiin mun mielestä just nimenomaan tehtiin sitä vastaprässiä ihan hyvin. Burnleyn niin kuin pallohallintajaksot jäi 1-2 syötön mittaisiksi, niin kuin ainakin tietyissä pätkissä peliä, että voitettiin pallo nopeasti takaisin tai tultiin nopeasti niin kuin isommalla ryhmällä pallon alle ja estettiin se, että niin kuin luotiin ylivoima Burnleyn hyökkäystä vastaan niin kuin hyvin nopeasti, niin siitä taisi Suomi-selostuksessakin Kuusisen Ville kehasta jossain kohtaa, niin ihan samaa katoin siinä itse, että siinä oli niitä parempia vaiheita siinäkin asiassa, mutta toi on varmasti totta, ainakin osittain on tuon saman tunnistanut, mitä Jussi sanoi, että kun tulee se joku virhe, niin sitten just passivoidutaan niin kuin helvetin nopeasti ja sit puolustetaan matalalta, kun siihen voisi olla se lääke, että okei, että niin kuin painetaan vähän kovempaa päälle, rikotaan vaikka hitto pari kertaa, mutta niin kuin pakotetaan se peli jonnekin muualle kuin lähelle sinne meidän omaa maalia ja siellä sitten silleen vähän niin kuin epätietoisen pelokkaana haahuillaan, niin jotain just tuon joukkueen mentaliteetille on tapahtunut. Paljon on varmasti sitä, että uusia pelaajia ja sitten, että toi pelitapa on vaan uudehko ja pelaajillakaan ei varmasti, niin kuin ei näillä tuloksilla voi olla niin kuin ihan liikaa itsevarmuutta niin kuin siihen, että sitten kun ei tuu niitä onnistumisia tai että peli on mennyt hyvin, sitten tulee se niin kuin epäonnistuminen tai joku pieni huono vaihe, niin kai se mieli palaa aika äkkiä siihen, että ei vittu, että tapahtuuko tämä nyt niin kuin taas, että me niin kuin taas sössitään tämä voitto ja se on vaarallinen niin kuin mielentila, että jos se kollektiivina alkaa mennä siihen, että niin kuin enemmän pelätään niitä tappioita ja pistemenetyksiä, kun et uskottaisiin, että no vittu ihan sama, tämä on Burnley, niin kuin vaikka että yksi maali meni somiin, niin me aivan varmasti painetaan niin kuin pari siihen päälle, niin ei semmoista mentaliteettia vaan niin kuin näy, että toi oli pelillisesti ehkä lähimpänä dominointia toi esitys, mitä on nähty ehkä missään Valioliigamatsissa meiltä tällä kaudella, mutta sitten just se ei ollut mentaliteettia hyödyntää sitä pelillistä dominointia, ei viimeistelyssä ja sitten sen muutaman minuutin katos niin kuin kaikki järki kaikesta tekemisestä käytännössä, niin ei tuolla tasolla vaan niin kuin voi tulla semmoisia vitosia niin kuin kesken matsia, että minuutin sä voit pelata niin kuin paskasti ja sen jälkeen korjata se homma. Joskus sekin maksaa niin kuin maalin, mutta silleen
kyllä just mitä Ville sanoi Hendersoneista ja Milnereistä, niin joskus oli sitä kokemusta ja mentaliteettia. Just tuossa kohtaa just James Milner olisi potkassut sen pallon sinne Burnleyn kulmalipulle ja sanonut, että nyt lähdetään sitten prässään pojat. Joo. Niin ja toi on just, että se voi olla, että jollain yksittäisellä pelaajalla tulee semmoinen epäusko tai tällainen, mutta kun se tuntuu olevan, että se tulee koko sinne tyyliin puolustusiin ja keskittää, ne melkein koko joukkue se tarttuu. Joo, se menee ihan niin kuin syöpäsi ja niin kuin se on niin kuin kamala katsoa sillä ja sit miten nopeasti se vielä kääntyy tuollaisen niin kuin yhden yksittäisen tilanteen kautta, että ei ole tavallaan sillä, että tulee epävarma purku tai blokki, mistä tulee niin kuin kulma, niin sen sijaan, että pakki vaikka tuulettaisi hiukan, että jes, ja tseppaisi muita, että no, että kroppaa eteen ja niin kuin blokatkaa ne, vaan sitten tulee sitten vähän niin kuin katsoa, että hitto, että miksi tänne asti tuli se pallo, että oli pakko vetää vähän hätyri päädystulos. Mutta se on niin kuin näitä pääsisäisiä juttuja ihan täysin. Mitä te ajattelitte, olisiko siinä niin kuin valmennuksellisesti jotain tehtävissä, että sillähän ei niin kuin, ihminen ei voi valita tunnetiloja ja siitä ei voi syyllistää, että jos joku pelkää, niin se pelkää ja ilman pelkoahan ei oikeastaan voi olla rohkeakaan, koska sitähän se, niin kuin se rohkeus on, että sä voitat pelon. Mutta se, että voisiko noissa tilanteissa olla sitten, että silloin kun se, niin kuin se pelko tai mikä vaan tulee puseroon, niin olisi jotain niin kuin toimintamalleja, millä pystyttäisiin he kuitenkin sitten niin kuin toimimaan vähän niin kuin autopilotilla hetken, että jollain tavalla voitaisiin helpottaa sitä. Niin, tai ehkä se voisi vaatia tämän kaiken niin kuin ehkä niin sanotun ylianalysoinnin lainausmerkeissä ja tällaisen taktikoinnin ja tällaisen niin kuin flappitaulujen piirtelyn lisäksi, ei se niiden sijaan, vaan niiden lisäksi hankki tällaisen vähän samantyylisen kuin Rafa Benitez halusi Sami Lyn. Ihan vaan eihän Sami Lyn ollut mitään valmennuksellista annettavaa todennäköisesti ainakaan missään. Et se oli enemmän semmoinen niin kertoo niitä 80-luvun tarinoja siellä jossain saunaillossa ja sitten se huutaa ja tsemppaa, minkä sitten Hodgsoni halusi. Tai sitten, no Kloppi hoiti sen itsessään, mutta ajattelee, että ehkä niin tällä hetkellä, jos se on no tämä Hassenhutteli, mikä onkaan Hasselhoffi, se nyt sentään ottaa keltaisia kortteja välillä, mutta se huutaa niille tuomareille. Siellä pitäisi olla ehkä joku semmoinen, ketä Kloppin tapaisesti tai Sami Lyn tapaisesti tai tällainen, niin kuin olisi semmoinen lietsoja. Tai sitten palkata vaikka Darwin Núñez sinne penkille sillä että ei ole kentällä asiaa, mutta niin kuin huuda ja melskaa. Se on ehkä huono, kun se ei ole niin kuin äidinkieltään. Se pitäisi olla joku skauseri, vaikka niin kuin joku, kenellä olisi vähän räväkkä luonne. Se voisi olla jopa Daniel Sturridge sinne huutamaan, mutta joku tämmöinen, kenellä olisi jonkun verran kokemusta ja huutaisi ja liatsoisi sitä jengiä niin kuin jonkunnäköiseen, koska siitä puuttuu ehkä vähän semmoinen niin kuin nälkä. Rautiainen sanoi, että kiima puuttuu sieltä. Niin. Joo, jotain tuollaista lisää, koska sä voit tehdä kaiken oikein, mutta sitten sulla pitää olla se viimeinen niin kuin halu joko ohittaa tai sitten laukoo, että sä niin kuin vetopaikassa lähes syöttää tai siirtää, vaan sä oot sillä niin kuin kuumana käyvä hyökkääjä, se on sillä, että perkele mä vedän joka paikasta, koska mä tiedän, että se uppoo sinne. Ja jos se 2 kertaa epäonnistuu, niin sit se on sitä mieltä, että no 3. kerta, niin ei ole kellään mitään saumaa enää. Mutta nyt se on vähän semmoista pallosiirtelyä. Ja siinä pelin about ekassa niin hyvässä hyökkäyksessä ja tilanteen puolikkaassa, missä kerkes pääsi murtautuu boksiin, niin siinä kun se sen ekan tatsin otti ja näin, niin millainen tila sillä siinä on, niin mä sanoin saman tien ääneen anniskeluravintola Broodissa, että lau on nyt vittu itse. Mä sanoin saman tien että vedä itse, ja eihän se vittu vetänyt itse. Se haki sitä syöttöä, mikä oli ihan hyvä valinta siinä kohtaa, koska se olisi ollut tyhjä maalit häpin siellä takatolpalla. Se olisi mutta todella pieneen tilaa ja ahtaaseen rakoon. Se olisi pitänyt olla ihan täydellinen. Se syöttö olisi pitänyt olla jopa sinne takanurkkaan melkein suoraan sillä että jos ei siihen ketään koske, niin sitten se osuu vaikka tolppaa. Jep. Joo, ehkä just yritti niin kuin sellaisella nappisyötöllä, mutta siinä olisi tarvinnut olla ihan vähän enemmän voimaa tai sitten pikkasen ilmaa, että se olisi tullut sen pakin jalan yli just silleen niin kuin säärenkorkusena, sen nyt olisi hyvin voinut ilmastakin niin läheltä ohjata sisään,
todennäköisesti. En tiedä, kuka siellä sitä paikkaa vaan, niin oliko se vielä Ekitike? Ekitike taisi olla muistaakseni siinä Joo, kyllä se tilanteessa. nyt olisi siitä ilmastakin pallon saanut maaliin tai jotain, mutta olisin Vanha kun halunnut, on syöksypusku. joo, olisin halunnut niin kuin nähdä Alberto Morenon debyyttimaali kopioon, että niin kuin hyvän juoksun jälkeen Kyllä, täysiä sinne joo. takakulmaan, kun sillä kerkesillä pitäisi olla sitä potkua kuitenkin, Jep. että niin kuin voimaa potkussa ja tekniikkaakin, niin just se, noi on niitä itseluottamusjuttuja, että silloin kun ollaan voitettu 10 peliä putkeen, pelaa Anfieldillä ja oot niin kuin, pelannut hyvin aikaisemmissa peleissä, niin sehän niin kuin silmissä vaan kiiltää, kun pääset tuollaiseen tilanteen ja pamauttaa, siitä menee, niin se on niitä pieniä eroja, mitä se itseluottamus tekee. Mm. Ja tosta, Korjataan että sen verran, että se olisi ollut Jones takatolpalla. Siinä oli Soboslain todella hyvä läpisyöttö, että kerkesi pääsi jatkaa se oman pallohaaston jälkeen sen syötön, niin niin, Soboslai laittoi pallon ja kerkesi pääsi sieltä välistä ja Jones olisi ollut takatolpalla. mutta joo, tosta vielä, että mitä valmennus voi tehdä sen mentaliteetin parantamiseksi, niin kuin hyvässä ja pahassa, niin alkaako tämä olla vähän valmentajan näköinen joukkue? Arne Slot on Joo, tosi rauhallinen, analyyttinen, jalkapallossa ainakin tuntuu, että aika korkealle priorisoi niin kuin sitä ottelun kontrollia, palloa ei haluta menettää, halutaan, että on niitä helppoja, lyhyitä syöttölinjoja, palloa pidetään, halutaan luoda pidempiä pallohallintaketjuja. Viime kaudella just siinä oli vielä sopivan verran mukana sitä, että pystyttiin menemään nopeasti niissä tilanteen vaihdoissa. Trent laittoi Salahia vauhtiin ja Salah just pystyi vaan niin ottaan pallo, kattoo ylös ja laittaa täydellisen syötön kelle vaan, joka tulee sieltä sitten vasemmalta sinne takatolpalle, niin eihän tuollaisia tilanteita just saada hirveästi luotua ja silloinkin kun niitä on, niitä transitiotilanteen mahdollisuuksia, niin ihan niin kuin raivostuttavan usein välillä, just niin kuin taidettiin jo sivuta aikaisemmin, niin valitaan se, että aletaan vaan hieroa. Et vaikka kyllä. voisi mennä niin kuin nopeasti, niin otetaan se kontrolli, jos annetaan vastustajan valuu siihen matalaan blokkiin ja sulkee ne kaikki välit siitä, että ei niin kuin vaan jotenkin välillä pysty ihan edes ymmärtää, että ei niin kuin slotkaan voi vittu sitä ihan haluta. Tai niin kuin, Mm. sit siinä ei ole mitään Mm. järkeä. Ei mun mielestä niin kuin edes Hollannissa hänen Feyenoord-joukkueet ollut yhtään semmoisia, vaan ne oli niin kuin nimenomaan, että okei, välillä halutaan hidastaa ja kontrolloida, mutta sitten kun mennään nopeasti, niin jumalauta mennään nopeasti. Että niin kuin hän kyllä sitä nimenomaan haluaa, ja just vaikka Frimpongin kerkesi hankinnat kertoisi siitä, että haluttiin lisätä sitä Joo. kykyä tulla vauhdilla niin kuin montaa eri kaistaa, niin se ei vaan niin kuin tarpeeksi usein toimi. Mä haluaisin antaa Slotille sen mahdollisuuden, että hän saa sen toimiin. Se on mun mielestä ihan täysin mahdollista. Jonkun verran siihen aikaa voi viekin mennä. Niin paljon ollut niitä erilaisia muuttujia, loukkaantumista ja kaikkien muidenkin asioiden kanssa, niin haluaisin nähdä, että Slot saa siihen aikaa, mutta katsotaan nyt, että mihin se sitten tällä kaudella riittää. Mestarien liigapaikka on ihan minimitavoite. Joku FA Cupin voittaminen toisi niin kuin jonkun verran varmasti hyvää fiilistä siihen päälle, mutta niin kuin pakko tuossa keväällä hei nähdä, että tuo joukkue pystyy pelaamaan voitoista ja niin kuin saavuttaa jotain, että et sä voi niin kuin mennä mestarista semmoiseksi niin kuin nowhere maniksi niin kuin puolen kauden aikana. Ei sen pitäisi olla mahdollista. Että se mestarin mentaliteetti Joo. pitää niin kuin valmentaja ja joukkueen sieltä jostain kaivaa, mutta mä en halua nähdä potkui kesken kautta, koska siinä ei mun mielestä ole järkeä, mutta kyllä tätä menoa niin kuin ensi kesänä on oikeasti kovien päätösten aika Alonsoineen ja muineen päivineen, niin kovia vaikeita aikoja valmentajallekin, mutta niin Mikä kuin, kyllä, tarkoittaisi taas aina sitä, että se alkaa uusi rakennus ja kannattaa tietysti odottaa, että se on yksi kaveri vaihdetaan ja se on näin ja se korjaantuu. Siinä mielessä kyllä on totta, että on enemmän niin kuin valmentajansa näköinen joukkue. Tietty siellä ei ole kaikki niitä elementtejä, varmaan vieläkään ei yhdessä kaudessa tai puolestoista kahdessa kaudessa saada sitä aikaiseksi. Mutta se nyt on ihan totta, että kyllähän niin kuin Kloppin jälkeen kaikki on sillain niin kuin siinä mielessä tylsempiä katsella, pois lukee ehkä joku Bielsan joukkue, niin se nyt on väistämätön fakta, että se vaikuttaa just tuohon tunnelmaan stadionille, että se ei ole välttämättä niin semmoista rumputulta, mutta tuohon
just sellaisen vähän voittajan tai mestarimentaliteettiin, niin se saattaa vaatia just joku tommonen ottelu, että käännetään 2-0 tappiosta kotoon, että se voi tehdä paljon tolle, mutta kyllä siinä pitäisi olla enemmän niin kuin semmoista raivoa tuossa tekemisessä. Hmm. Joo, toi mentaliteetti mua nyt lähinnä just niin tuossa mietityttää koko ajan, että kun se näyttää olevan mun mielestä niin kuin ihan kristallinkirkasta, että oikeastaan kaikki muu onkin jo ihan riittävän hyvin, paitsi pikkusen ehkä just sitä, niin kuin, mutta joku vastaprässien asia ja noiden transitioidenkin niin ratkaisut, niin sit kun se oikeasti rupeaa tuntuu siltä, että ne itse luottaa siihen tekemiseen, niin kyllä se varmaan, niin mä uskon, että se siitä paranisi ihan niin kuin luontaisestikin, mutta kyllä siinä jotain ihmeellistä on, että se on jotenkin niin kuin, jossakin just käsiteltiin, että jos sulla on niin kuin negatiivisia mielikuvia koko ajan, että jos niin kuin valmentaja voi mennä sanomaan, että älä mieti vaaleanpunaista elefanttia, kun kaikki miettii vaaleanpunaista elefanttia sen jälkeen, että jos sä mietit sitä, että voi, että nyt tämä lähtee menee pieleen, niin sitten se varmasti meneekin, mutta että siinä sijaan pitäisi olla jotenkin sellaista positiivista ajattelua siinä, että mitä me tehdään, jotta asiat rupeaisi taas rullaamaan. Silloin kun tulee tuommoinen vaihe, niin musta tuntuu, että ne menee tuommoiseen ihme kipsiin ja sitten ei ole niin kuin mitään toimintamalleja, mitkä toimii siinä tilanteessa. Ei ole mitään semmoisia, niin kuin vaikka nyt mitä Rasmus tuossa sanoi, että no vedetään sitten vaikka pari pitkää ja mennään päässään sieltä ylhäältä. Joka, niin kuin, siis ihan samahan se, mikä se ratkaisu on, mutta ei se voi olla toi, että me mennään vaan kipsiin ja sitten siellä niin kuin lampaina vaan sitten niin kuin otetaan vastaan, mitä tulee. Mutta siinä mun mielestä on kyllä niin kuin valmennuksella eniten parannettavaa. Että mun mielestä että ne kaikki muut asiat on vielä aika pientä, koska eihän se voi mennä noin, että me ollaan yhtäkkiä ihan sama, onko se Burnley vai onko se Rovaniemen Palloseura vastassa, niin sitten kun meille tulee se ensimmäinen virhe, niin me mennään ihan kipsiin, että me ei voida pärjätä, kohta tulee niiden Joo. maali. Siitä Sitten mä oon niin taas, eniten huolissaan. niin, ja se toinen huolestuttava asia, että ne pelit, missä ei olla hirveästi menty kipsiin, jos nyt ei ole satuttu pelaa helvetin huonosti, niin kuin vaikka Cityä vastaan pelattiin, mutta niin kuin yleisesti isot pelit, niin kuin, niissä on ollut mun mielestä parempi se Oh, mentaliteetti, että oh. tietyt vastustajat on tuntunut herättävän niin kuin joukkueen ja ehkä jopa valmennuksenkin siinä, että niin kuin niitä tiettyjä juttuja on ollut pakko tehdä vähän eri lailla ja se on antanut sit, paremman platformin just vaikka sille vähän nopeammalle pelaamiselle. Esimerkiksi niin kuin Arsenalia vastaan nähtiin, että osataan kuitenkin pelata vähän eri tavoillakin, niin se ei ole hyvä juttu, että herätään sitten niinku niihin peleihin, että se pitäisi olla jotain, Mm, mikä toistuu, oli vastassa sitten Burnley, Arsenal, Barnsley tai ihan kuka tahansa, niin just, että edes niinku Barnsleya vastaan ei ollut nähtävissä semmoisia standardeja niinku Mm. siinä tekemisessä just tästä nyt on varmasti Arne Slotinkin kannalta vaikeaa, että aina häntä tullaan Jurgen Kloppiin vertaa, mutta muistelee niitä Kloppin aikojen cup-matseja. Totta kai siellä oli heikompiakin matseja välillä seassa, mutta monesti vaikka se niin kuin 11 vaihtoa tehtiinkin, niin sä tunnistit, että tämä on silti se sama joukkue. Me pelataan tällä samalla tyylillä. Ne periaatteet on samat, laatu ja toteutus saattoi niin kuin pikkasen välillä kärsiä, mutta sä tunnistit, että se on ihan sama kuka on vastassa ja ketä meillä on edes kentällä. Joka ikinen näistä 20 äijästä tietää, että kun sä pelaat tuossa punaisessa paidassa, niin tietyt jutut tapahtuu. Niin niitä asioita ei ole vielä sitten ehkä muodostunut tälle uudelle joukkueelle. Niin lauseen saa loppuun, että tuossa uudessa joukkueessa ei ehkä vaan ole vielä niitä sellaisia standardeja, että mitä ne on ne standardit tuossa pelitavassa ja tuon valmentajan alaisuudessa ja kuka niitä ylläpitää, niin sitä varmaan nyt yritetään vähän luoda, että viime kaudella oli kuitenkin se joukkue, jolla oli aika vahvat ne omat standardit ja eihän Arne Slot nyt niitä lähtenyt ihan liikaa rikkoonkaan, niin tässä rakennetaan pohjaa jollekin uudelle, niin tämä on sinänsä ihan luonnollista, mutta ei tämä niin kuin voi, ei tämä voi niin kuin kovin kauan vaan kestää, että tämmöiset tulokset toistuu näin tiuhaa tahtiin. Ja mun mielestä toi kertoo siitä, kun on niinku just näitä isoja pelejä, mistä mainitsit, että Arsenalia tai sitten Madridia tai tällaisia vastaan niinku pelataan hyvin ja sinne herätään
Se kertoo mun mielestä, että siellä on kuitenkin sitä laatua, että se on, kun tulee tämmöisiä niin kuin, nyt todella paljon vielä tämmöisiä niin kuin köpöhläyksiä, niin tämä kertoo vaan, että se on niin kuin ihan kesken se joukkue ja osittain myös siitä, että se on kapea se joukkue. Niin kuin noi loukkaantumiset vaikuttaa todella paljon tällä hetkellä tuohon rosteriin. Kyllä, käydäänkö vähän läpi ne tilanteet kuitenkin, mitä siellä sitten lopulta tapahtui? Ensimmäinen tietysti merkittävä tapahtuma oikeastaan niin kuin huolella, totta kai tuossa tuli aikaisemmin, just puhuttiin siitä Kerkesiin laidasta murtautumisesta ja puuttui laukaus. Sitten oli siinä muitakin hyviä paikkoja, mutta sitten Soboslain rankkari kohdalla 32 minuuttia. Haluatteko kumpi ottaa tästä kiinni? Oliko ensinnäkään pilkku ja miten se suoritettiin? Joo, siis oikeastaan, että mistä koko se hyökkäys lähti, missä me saatiin se pallo sinne boksiin, se oli taas, no vähemmän yllättäen, se tuli nopea pallo taas niin kuin Virtsin kautta, että se ottaa yhdellä kosketuksella, siirtää sen, millä puretaan, sitten tultiin toisella puolelta Frimpongin laitaa, taas se haasto ja onnistui. Eli niin kuin, se oli paljon hyviä, olisiko tullut Ekitiken kautta, tai niin kuin Virtsiltä Ekitikelle sitten laitaa, mutta kuitenkin sillä saatiin hyvin pyörimään siellä. Puolenvaihto Kerkesille, kävikö Jonesille. Sitten niin katoin, että no Kakpotti taas sillä lailla katsoi, että okei, Kakpo tekee taas sen saman harhautuksen, minkä se on aina tehnyt, mutta sitten ei se lähtenytkään vetää, kun se vähän niin kuin tuplattiin boksissa. Sitten totta kai, kun kaveri kaatuu boksissa ja siinä on jonkunnäköinen kontakti, niin katoin, että onpaha kevyt kaatuminen tai niin kuin, vähän niin kuin tommonen todella kankea filmaus ja ihmetteli, että tuomari näki kyllä sen todella hyvin, niin tuomari näytti pilkkumaan, että okei, ei kyllä tule menemään videotarkastuksesta läpitte. Ja ensimmäinen hidastuskin, kun tuli telkkarissa, katsoin, että ei tuohon voi kaatua, koska mä luulin, että se on todellakin niin kuin korostanut sen kaatumisen, koska pakilla oli tuolla, mikä tämä tummahipiäinen kaveri oli Florente, kenellä oli blondatut tukat, niin että mä ajattelin, että se yritti siitä, että hänet pidetään niin kuin käsillä kiinni, mutta sitten olisiko toinen vai kolmas kerta hidastus, niin sitten vasta itse tajusi, että mihin se kaatus, niin sehän tuli polvella tuohon Kakpon reiteen. Siis siinä kohtaa niin kuin voi sanoa vaan tämän brittitermit Stonewall penalty. Ehkä puoliksi vahinko, mutta ei se taas poista sitä, etteikö Sergei olisi ollut. Siis ei pilkussa, ei mun mielestä ole sinänsä. Se näytti todella hepposelta alkuun, mutta se ei siinä loppujen lopuksi ollut mitään niin kuin kahta sanaa. Soboslai pilkkuu sitten taas sanoi, että todella niin kuin hyvä laadukas veto taas, mutta se jäi sen krokilasin verran ehkä alemmas, niin se olisi mennyt tolpasta alas ja kaikki oltaisiin hehkutettu, että kylmä viileä ratkaisu. Joo, laittoi paljon voimaa niin kuin yleensä laittaa, mutta harvoin vetää niin kuin noin ylös. Et yleensä se on aika semmoinen matalapainotteinen sinne tolppaa kohti, että toi ei mennyt ihan sinne nurkkaankaan. Että kyllä joo, se meni aika keskelle loppuun. Joo, mä sanoin, että ei mennyt siihen normaaliin laatikkoon, mihin yleensä on laittanut. Joo, kyllä se oli Soboslain standardeilla se oli epäonnistunut suoritus. No totta kai aina rankkari on, jos ei maaliin mene, mutta niin kuin joku siinä, oliko tekniikassa vai jostain syystä, kun hän ei yleensä niin kuin mieti kahta kertaa, vaan hän tietää. Että tietää tasan millaisen rankkarin laukoo ja just se, että se on niin kuin kovalla pokalla, että on sen niin kuin toistakymmentä rankkaria uralla vetänyt tasan sinne samaan paikkaan ja aina se menee sisään. Tämä oli toinen kerta, kun epäonnistui. Mä luulin, että oli eka kerta. Radeski on torjunut yhden pilkun. Yeah. Okei. Tämä on, en olisi muuten muista, mutta se Radetski on ottanut siltä yhden pilkun kiinni. No niin, siitä pisteet Runosmäkeen. Mutta joo, mä luulin, että oli ura ensimmäinen missattu, mutta joo, niin kuin hänen standardeillaan joku siinä niin kuin pikkasen oli off, vaikka just silti se olisi hyvin silti voinut maaliin mennä sillä voimalla, mutta joo, keskelle rimaa ja ehkä se sitten jotenkin totakin peliä
symboloi tai ehkä tätä tämän hetken tilannetta, että kun olisi mahdollisuus tehdä asioista itselleen helppoa, niin ei tietenkään maistu. Eihän tätä nyt niin kuin helpolla saa vahingossakaan tehdä. Niin semmoinen tunne siitä vähän tuli, että jaa, niin kuin Zoboslai missaa pilkun, niin ties, että kyllä se pitää vähän vaikean kautta sit ylipäätään se voitto kairata. Ja vaikka sitten tuli se Virtsin maali ja näytti, että voisi tulla paljon enemmänkin maaleja, niin no, niin se sitten lopulta meni, että ei se helppoa sitten ollutkaan. Ehkä toikin, siis pilkun vetäminen on paljon kanssa sit pääsisäistä hommaa, että no en mä jotenkin usko, että toi siihen meni, mutta sanotaan, että ei toi ainakaan auttanut sitä pääsisäistä niin kuin painetta tai tämmöistä turhautumista. Miten te muuten näitte Soboslain pelin? Jossakin oli käsitelty aika paljonkin sitä, että se, ja itsekin huomasin, että peliaikana se parikin kertaa joissakin tilanteissa, kun me oltaisiin oltu lähdössä niihin nopeisiin hyökkäyksiin, niin se vilkutteli siellä, että otetaan rauhassa, ja se halusi niin tavallaan sitten ehkä toimia jonkunnäköisenä niin rauhoittajana niissä tilanteissa, missä ehkä itse olisin toivonut muutenkin semmoista vähän enemmänkin semmoista vauhdikkuutta. Mun mielestä ei ollut ihan niin hyvä peli, kun ollaan nähty paljon Soboslaita. Niin, no ehkä siinä on myös osittain varmaan sitä, että silloin toi rima sen verran korkealla, että on se niinku, siis todella toisaalta. Siksi sanoin myöskin varovasti, en lähde lyttäämään, vaan Joo, ehkä se on kyllä totta, mutta se on myös, että se häärii vähän joka puolella, ja just tosiaan niin kuin Soboslailta oli yksi se, muistaakseni se oli just ennen puoliaikaa, oli semmoinen paikka, että nyt on tilaa, nyt noustaa, ja sitten se vaan himmas sen vauhdin jää siihen niin kuin ympyrään pyörimään, niin se on niin kuin todella turhauttavaa katsoa. Ja sitten samaan aikaan niin tuossa pelissä, just tuosta keskikentältä, niin sitten taas Gravenberg oli niin kuin mun mielestä totutun hyvä, mitä viime vuodella tottu siihen. Se on mun mielestä todella hyvä peli. Ja sama muutenkin niin kuin tuossa keskellä, ehkä se vaikuttaa toi, että Virtsi on päässyt enemmän siihen peliin sillain, mitä se alkukaudesta oli, että joo, että tulee paikkoja, mutta tavallaan muut ei lue sen ajatuksia, että ne ei niinku tajua, että miten hyvin se lukee tai näkee tai mihin se laittaa sitä palloa tai mihin se haluaa itselleen palloa, niin ehkä sen, kun se on päässyt paremmin tuohon, niin se tekee myös esimerkiksi Jonesista paremman ja Soboslain kanssa tietysti ja ehkä noin Gravenberg, McAllisterin sisääntulo, niin sen jälkeen niin parantaa sitä. Ja sitten Virtsin kautta just tosiaan tulee niitä paljon suoraviivaisuutta, mitä enemmän toivoi itse, että se olisi suoraviivaisempaa. Niin, outo sinänsä, että jos Soboslai on vaikka tuossa pelissä jotenkin roolitettu tekemään tuommoista, että kontrolloimaan ja pitään kontrollin syöttämällä, siihen se vähän viittaa. Mä katsoin just hänen niin syöttökarttaa, että helvetisti siellä on poikittain ja taaksepäin meneviä syöttöjä ja niin kuin suoraviivaisia eteenpäin suuntautuvia syöttöjä ei ole varmaan sitten ihan tarpeeksi. Avainsyöttöjä antoi 2 kappaletta, loi yhden ison maalipaikan, että oli siellä jotain onnistumisia silläkin saralla, mutta siis 99 syöttöä, 92 niistä omille, että se noi on yleensä just semmoisen keskikenttäpelaajan syöttöstatsei, joka aika paljon syöttää just poikittaa ja taaksepäin sitä niin kuin helppoa syöttöä, kontrolloi pelin tempoa, sillä sekin on ihan ok, mutta just niin kuin Zoboslain kyvyillä, just tilanteet, missä voisi mennä kovaa, niin herra jestas, mene nyt, niin kuin, että kun se pystyy itse kuljettamaan, se pystyy syöttämään, syötön jälkeen jatkaa juoksun boksiin, niin kyllähän se nyt on ase, mitä meidän on pakko pystyä käyttämään. Minusta on erikoista kieltämättä juuri se, että Arne Slot itsekin puhuu siitä viikosta toiseen, että ei hän itsekään haluaisi nähdä just tämmöistä peliä, mutta sitten mä en tiedä, mistä toi on opetettu sit se, että niissä lyödään liinat kiinni niissä vastahyökkäyksissä niin mielellään. Voiko te oikeasti nähdä, että se itsekin, no hiuksia se revi päästä, koska ei ole, mutta niinku, onko se itse siellä niinku tyytyväinen, että hyvä, että jes, just noin, että liinat kiinni, vai ajatteleeko se jossakin noissa tilanteissa, että nyt ei tunnistettu tilannetta? Niin, siis se on henkilön, se on vaikuttaa puheelta, että
just semmoiselta niin kuin vähän suomalaiselta sillä, että rehellinen, analyyttinen ja ehkä sillä kaivattaisiin enemmän sitä perkelettä siellä kanssa jossain vaiheessa. Kyllä se nyt jonkun verran tsemppaa siellä laidalla, mutta pitäisikö sitten enemmän, niin kuin, tietty se on hankalaa, jos ei tule luontaisesti, niin sitten se on vähän falskia huutaa pelaajille, jos sä et ole se luontainen sillä että sulle ei tule se semmoinen ehkä käskyttäminen niin paljon, että sen takia sen tarvittaisiin joku semmoinen rääväsuu huutamaan ehkä siihen vierellä. No, mennään sitten seuraavaksi tuohon meidän maaliin. Mun mielestä parasta siinä ei ollut maali. Mä kuuntelen mielenkiinnolla, että mitä te niin kuin näitte sen tilanteen, mutta tosi siistiä, että tuli maali ja ei ehkä yllättävä maalintekijä eikä maalin syöttäjäkään, jotka on tietysti pelannut hyvin yhteen, mutta sillä oli paljon muutakin sitä ennen, niin kumpi haluaa kuvata ja mikä siitä jäi mieleen erityisesti? No siis siitä lähtee se, mitä meiltä on paljon puhuttunut, että tuossakin jos suoraviivaisuudesta puhutaan, niin Van Dijkilta semmoinen avaus ehkä, mitä me ollaan totuttu näkemään, että Rentti laittaa niitä palloja sillain niin kuin huolettomasti, eleettömästi ja tarkasti. Sitten sen jälkeen, että mihin se menee, niin ensinnäkin, että Ekitike tekee sen juoksun sinne linjan taakse, kun kerrankin Pölli oli vähän nostanut haltuunotto Ekitikeltä, niin jos ette ole nähnyt, niin kattokaa, tulette katsomaan toisen kertaakin ja tulette ehkä kolmannen kerran katsomaan, miten se pallo jää siihen koukkuun kiinni. Ja sen jälkeen oikeastaan, että kun se siihen tulee sen haltuunoton jälkeen, siihen tulee, onko se Walkeri, pääsee häiritse, pallo vähän karkaa, niin ei ruveta mitään niin kuin voivottelemaan, Ekitike painaa sen pallon perään ja saakin sen ja voittaa ja haastaa ja ohittaa ja menee boksiin. Kyllä. Ja sitten kun on boksissa ja ahtaas paikassa, niin haetaan vetoa. Niin loppujen lopuksi toi ratkaisu oli ehkä mun mielestä se, mitä meiltä on paljon puuttunut, että tuollaisessa tilanteessa, niin jos ei muuta, niin laita jollain kärkkäriltä tai jollain niin kuin tökkää vaikka niin kuin maata pitkin, koska maalivahti, jos se seisoo, niin se on tosi hankala. Se voi mennä vaikka putkista tai sitten se joutuu jalkojen kanssa torjussa ja tulee kakkospallo, mikä nyt tuli. Ja sitten se, mitä ollaan paljon puhuttu, kakkospallo, niin me hävitään ne järjestäin. Nyt Jones otti sen kakkospallo. Se ei ollut todellakaan yhtään aikaa, mutta silti se ehti protestoimaan ilmeisesti jotain pakin käsivirhe tai mitä se huitos siinä, mutta ei jäänyt siihen, vaan pelasi sen tyhjään paikkaa ja se, mikä on niin kuin, että Virtsiltä toivoisi enemmän, että se vetäisi, koska tossakin vähän pelkäsi, että se ottaa se pallo haltuun, ja kun se oli kääntämässä, mä ajattelin, että älä nyt vittua syötä sitä jonnekin, siirrä sitä enää, vaan vedä. Jos ei muuta, niin siis sillä että mä en ajatellut, että se vetää suoraan maaliin, mutta että se vedä pallo sinne, siellä on ruuhka, siellä on kaos, siellä on hässäkkä, jos se menee maaliin, niin sitten tulee käsivirhe, tai joku rikkoo meidän pelaajaa, ketä ottaa sen pallo haltuun, niin tuossa oli mun mielestä paljon mä laskin mitä oli 8 samaa asiaa, mitkä mä olisin niin ottanut siitä esille. Että kuitenkin se vaatii aika paljon hienoja asioita, että se maaliin se pallo lopulta saatiin, mutta se oli niin aika siistiä, että tuli kerrankin siinä yhdessä paketissa. Joo, ja sitten se veto oli just semmoinen, että ei tällätä sillä lailla, että niin kuin silmät kiinni ja kaikki voima sinne, vaan semmoinen, että se on niin kuin nopea veto kanssa, että se aina tarvitsee olla kova veto, että kunhan se lähtee nopeasti, niin sitten se on niin kuin hankala vastustajalla. Joo, se oli melkein parasta siinä suorituksessa, no melkein, koska on toi niin osuma palloonkin ja miten se tuonne maalin kattoon pamahtaa, niin hienon näköinen, mutta toi miten nopeasti Virtsi niin kuin samalla liikkeellä ottaa pallo haltuun, siirtää sen just siihen, mihin haluaa ja miten nopeasti toi veto lähtee, niin teknisesti ihan niin kuin ylivoimaisen hyvä suoritus ja niin kovaa pallokattoon, että ei mitään jakoi maalivahdille, että ton Virts mun mielestä on ansainnut, että alkaa tulla noita onnistumisia noissa tilanteissa, kun vielä aikaisemmin kaudella toi olisi siihen Burnley-pelaajien blokkiin osunut toi veto ja sitten no esim. Highlighteissa tarjoillaan siihen perään se tilanne, kun hän sitten tanssi tuolta useamman Burnley-pelaajan läpi ja tarjosi Gakpolle sen avopaika. Burnleyn pelaaja sitten maaliviivalta sen putsas, niin kyllä Virts olisi taas niin kuin noilla suorituksilla mun mielestä ansainnut sen, että 1+1 peli 2-0 ja hänelle vaikka niin kuin Liverpool-uran eka man of the match tai joku tämmöinen, niin semmoista tuosta olisi tarvittu, mutta ei valitettavasti saatu.
Joo, itse Joo, ja asiassa tuossa itse niin asiassa nyt että Virtsi rupeaa tulee niitä tehoja, mitä kaikki kyttää, että tulee niin kuin maaleja ja syöttöjä, totta kai niitäkin, mutta ei mulla ole missään vaiheessa epäilyttänyt, etteikö niitä tulisi, että jos se pelaa, että noi mm, tehot ei ole edes sen niin kuin lähellekään parasta, mitä se antaa tuohon meidän pelille. ei. Toki niitä tarvitaan, koska tuntuu, että kukaan muu ei osu edes hiekkaa, vaikka ne tippuisi kameliselästä, niin ei ne vaan jätkät osu tällä hetkellä. Joo, siinä oli just mielenkiintoista myöskin se Virtsi viimeistelyssä se, että ei siinä sen enempää ollut sitä tilaa kuin missään muussakaan noissa paikoissa, Joo, missä me siitä ei. läheltä missattiin, että ahdasta siinäkin oli, mutta se osasi löytää sen raon, mistä se vielä niin kuin mallikkaasti sit laittoi sen pallon sisään, eikä ollut mitään epäselvyyttä, että niin kuin, Ei. ottaako veska tai putsaako joku viivalta, ja sitten myöhemmin siinä tuli niitä tilanteita. Nyt tuossa Ehkä semmoinen Rasmus tilanne, kun hyppäsikin siihen tulee seuraavaan. Tässä on se Ehkä seuraava semmoinen paikka, tilanne, kun siinä missä tulee se Gakpon selkärangasta, avopaikka oli. Niin, sä teet nopeasti oikean ratkaisun, mikä tulee selkärangasta, ja noin taitavalla pelaajalla, niin se on yleensä oikea ratkaisu. Tai siitä seuraa jotain hyvää vähintään. eikä mä nyt sitten sano, että Gakpon se seuraava ratkaisu oli vaan niin merkittävästi jotenkin ala-arvoinen, että se ei lukenut, että siellä takatolpalla on joku jätkä, mutta on siinä pieni ero kuitenkin tuohon Mhm. Joo. Virtsin viimeistelyyn. Muistaakseni sen tilanteen, siinäkin Virts syötti tosiaan Gakpon siihen keskelle aika todella lähelle. Miten oliko siinä Gakpolla vaihtoehtoja, tai olisiko se vaan pitänyt olla vaan parempi se veto? Ei mun mielestä hirveästi voi Gakpon piikkiin laittaa siinä, että se tulee kuitenkin tosi lähietäisyydeltä, hirveästi mitään voimaa siinä Virtsin siirrossa ei ollut takana, niin Gakpo joutui itse sen voiman laukaukseen luomaan, ja se olisi mennyt sisään ilman niin kuin aika briljanttia purkuu sieltä maaliviivalta, että Gakpo laittaa sen kuitenkin maalivahdin ohi, mun mielestä hirveän vaikea siinä Gakpon toimintaa kamalan paljon kritisoida, ei tosta voi enää syöttää, tai olisi ehkä voinut joku syöttää, mutta ei tuosta mun mielestä kyllä niin pidäkään, että saat joku 4 metrin päässä maalista, saat ykkösellä vetää, maalivahti ei ole parhaiten sijoittunut, niin totta kai se oli erinomaista puolustamista joo, ja sitten sama kaveri vielä myöhemmin uudestaan, se taisi olla sitten Burnleyn tasoituksen jälkeen se. Joo. Jaksetaanko me? Kyllä me varmaan jaksetaan. Burnin tasoitus 65 minuuttia. Aivan Sitä tietysti edelsi se ensimmäinen niiden niin oikeastaan hyökkäys, missä ne pääsi murtautumaan sinne meidän oikeaan selustaan ja sieltä tuli keskityspallo, ehkä vähän jopa sillain, ei paras, tai oliko se vähän niin kuin huono vai oliko se hätäinen, mutta Konate sitten epäonnekseen ei saa sitä suunnattua, tai jo ehkä onnekseen sai suunnattua sen kohti Alisonia. Miten nämä kaksi tilannetta, oliko näissä niin kuin jotain yhtäläisyyksiä vai miten musta tuntuu, ei että se ole jotenkin siinä? Ei ole yhtäläisyyksiä, koska tuo ensimmäinen tilanne on meidän pallon menetys. Van Dijk on jostain syystä helvetin pitkällä melkein sivurajalla asti ja yrittää niin kuin kerkesille pelata palloa tai jotain, vai oliko se toisinpäin, mutta siinä tulee kuitenkin menetys. Heti sen menetyksen jälkeen yksi syöttö, millä se Edwards pääsee, Van Dijk on kaukana omalta tontillaan, niin siinä on kunnon kunniakuja, mihin juosta, niin se oli just todella nopea niin kuin riiston jälkeen, siis yksi syöttö, millä niin kuin saadaan se Edwards laidalta paikkaa ja se antaa sitten takaviistoa kaverille. Konate ei tuossa kyllä niin kuin hirveästi mitään muut voi tehdä, hänen on pakko siihen jotain saada väliin, muuten tuosta tulee maali ja toi on vaikea tilanne, just kun muutaman metri omasta maalista juokset nokka kohti maalia, niin Konatella on välillä ollut noita just ongelmia, että hän tekee sen niin kuin oikealla jalallaan ton katko, ettei niin kuin, en tiedä olisiko tuossa sitten niin vasenjalkaisella pelaajalla helpompi potkasta se takas sinne laidan suuntaan, todennäköisesti olisi, Niin. mutta en tiedä, mitä niin kuin joku pieni oikosulku varmaan Konatel tuli, mutta onneksi sitten se ei sen enempää maksanut. Mutta toi maalin johtanut tilanne, niin aivan kammottava. Niin kuin tuossa on
koko Liverpoolin joukkue on pallon alla omalla kenttäpuoliskolla. Van Dijk ja Konate on siinä boksin kaarella suurin piirtein. Kaikki muut on sitten suht tiiviissä linjassa siinä niin kuin heidän yläpuolellaan. Siinä saadaan niin kuin pelintekoalueelle just tämä Florentino. Gravenberg ei seuraa ton Edwardsin juoksua, Konate reagoi siihen ihan liian myöhään, niin aika helpolla niin kuin syötöllä siitä vaan vapautetaan kaverin juoksua. Konate ei ehdi, ja täytyy sanoa, että en nyt laita tuota Alissonin piikkiin, mutta kun vaikka hidastuksen näki, niin kuin mä väittäisin, että 7-8 kertaa 10 Alisson tuon torjuu. Se tuli kuitenkin sen verran lähelle hänen niin kuin kroppaa ja kättään, että Alissonia vastaan yleensä pitää vähän vielä parempi veto saada aikaan tuollaisesta kulmasta, että se maaliin menee. Ei siinä siis viimeistely oli ihan hyvä niin kuin terävä, voimakas laukaus, matala laukaus, mutta ei se nyt niin kuin mennyt lähellekään vaikka kulmaan. Se meni suht siitä niin kuin Alissonin läheltä. Ehkä se sitten meni ihan vähän liian läheltä häntä, että siihenkin on vaikea joskus yltää, mutta ei kammottavaa paskaa. Joo, kammottavaa paskaa, allekirjoitan joo. Sitä... No tossa oli sama juttu kuin jos meidän maalissa tapahtuisi monta hyvää asiaa ennen, niin se edeltävä, mistä Konate melkein laittoi niin kuin omiin, niin siinä olisi taas monta asiaa, mitkä epäonnistuisi täysin. Että sehän lähti silloin Alissonin avauksesta suoraan vastustajan päähän, vastustaja puskee ja siitä Van Dijk koittaa suoraan puskea takaisin se kerkesi ei saa palloa. Sitten kun tulee se syöttö, niin siinähän Konate yrittää pelata paitsioansaa ja se jää ehkä semmoisen niin kuin kengän verran, että se olisi ollut se kaveri paitsios, mutta lippu ei nouse ja sitten Konate liukuu, spurttaa siihen sen verran, mitä se jaloissa lähtee ja liukuu siihen, niin siinä oli myös monta sellaista, että onneksi se ei sitten päättynyt maaliin, mutta kyllä tässäkin semmoista säätämistä oli, että toi veto oli, että se pomppaa siihen just Alissonin eteen ennen kuin se menee maaliin tai siihen jalan viereen puoli metrin jalasta, että sä et jalalla yletys siihen ja sitten pitää olla todella nopea, että siihen pääsisi käpälänsä laittaa väliin, niin se oli kyllä hyvä veto tai hyvä viimeistely siltä. Ja totta kai ne onnistuu siinä ainoassa vetopaikassaan hyvin täydellisesti, eikä tule mitään ruohontupsua eteen tai jalkaa pallo alle, että se menisi vaikka ylitte tai ohitte tai vetäisi stolppaa välillä, eikä maaliin. Joo, se siitä. Mä itse en edes vielä jotenkin, niin kuin, en mä tiedä, mun mielestä tuo niin kuin haisi, että se maali on tulossa, ja se haisi aika vähän aikaa, kun se sitten tulikin jo. Mutta mä en niin kuin ihan saanut kiinni siitä, että miten se niin kuin pääsee, tai mä en vieläkään niin kuin taju, että se on koko kauden ollut mun mielestä, että meillä jotenkin niin kuin lähtee ilmat pihalle ton jälkeen aina. Että on joissakin peleissä saatu joku kirivaihekin, mutta mun mielestä meidän paras tekeminen oli kyllä niin kuin ennen niiden maalia, ainakin jonnekin 65, no 65 on näköjään niiden maali tullut. Mä olisin sanonut, että 65 minuuttia ehkä, niin siihen saakka meidän tekeminen oli niin kuin hyökkäyssuuntaankin parempaa, niin mikä siinä sitten on, miksi se menee sitten niin puuroksi sen jälkeen, vaikka tuossakin on aikaa vaikka kuinka paljon, eikä vastaus kuitenkaan pitäisi olla mikään ihan tekemätön paikka. Niin, toi nyt on aika klassinen jalkapallopelin tilanne, että vastustaja, joka on just tullut vaan puolustaa, odottaa sitä yhtä saumaa, niin he onnistuu siinä. He saa virtaa siitä, jaksaa puolustaa taas enemmän. Just se joukkue, joka on sitä peliä dominoinut ja ajattelee, että vittu meidän olisi pitänyt 3-0 jo johtaa tätä tässä kohtaa, mutta eipä johdettu, niin siinä tulee turhautumista, tiettyä epätoivoa. Harvoin just sit se on enää niin kontrolloidun, hillityn ja hallitun näköistä, että sitten taas Klopp-vertaus, jos tuodaan taas, niin sitä nyt nähtiin tosi usein Kloppinkin aikana, että kävi just tämmöisiä, mutta se sitten vaan, ja näytti just, oli otteluita, että näytti, että ei se ole kyllä se tasoitus tai voittomaali nyt sieltä enää tulossa. No jostain se helvetti aika usein sitten vielä
Vielä tuli, niin kuin vielä sitten tämänkin kauden alkukaudesta pystyttiin niitä hetkiä, että vaikka se ei niin kuin näyttänyt siltä, että se meidän voittomaali tulee, niin jostain se kairattiin matsin lisäajalla, niin olihan tuossa mestoja, mistä se maali olisi niin kuin ihan hyvin voinut syntyä, että tasoituksen jälkeen oli just toi, että niin kuin hyökkäyksen silleen hyökkäys pidettiin boksissa elossa, voitettiin, Virts voitti kakkospallon, Jones antaa Gakpolle, Gakpo tuolta pienestä kulmasta saa hyvän vedon aikaa, ohittaa taas maalivahdin ihan 100-0, mutta mä en edes niin kuin tiedä, että mitä tuossa tilanteessa, niin kuin, että millä toi pakki älyää mennä tonne, niin kuin, että Sama jätkä vielä. miten se lukee niin kuin tonne, että mä menen tonne, että sen pitäisi olla ihan niin kuin maalivahdin territorioa tuossa kohtaa, että siis ihan niin kuin älytöntä puolustamista, että hän haistoi ton. No siis ehkä se oli siinä, että siinä ei ollut yhtään punapaitaista pelaajaa, joka olisi aiheuttanut hänelle niin kuin ongelmia, että hän pystyi niin kuin laskelmoimaan siinä nopeasti, että okei, että ehkä toi on se mun tärkein tehtävä, niin kuin estää pallo menemästä tuonne maaliin, että kun kukaan hyökkääjä ei siitä niin kuin aiheuttanut hänelle mitään muitakaan tehtäviä, niin en tiedä, mutta siitä olisi pallo voinut mennä jo maaliin. Sitten oli se Ekitikka sai pallon maaliin, paitsiona se taidettiin liputtaa, paitsiohan sen sääntötulkinnan mukaan ei pitäisi olla, koska vaikka Jep. Ekitiikka oli paitsiossa, niin hän ei mitenkään vaikuttanut siihen niin kuin pelaajan suoritukseen, ja se ei ollut mikään kimmoke tai purku, vaan se Ugo Chukwu oli siinä, niin yritti niin kuin ottaa haltuun sitä palloa, epäonnistuvaan siinä suorituksessaan, niin kun hän tekee tarkoituksenmukaisen suorituksen, niin paitsio ei enää silloin ole voimassa, mutta ottihan se sitten niin pienen osuman Ekitiikan käteen, klassinen semmoinen, että missään muualla kentällä se ei olisi käsivirhe, kun niin lähietäisyydeltä pallo potkastaan sun käteen, että se ei olisi pilkku, niin kuin jos se olisi toisinpäin, niin se ei olisi pilkku, mutta kun saat hyökkääjä, niin pallo ei saa hipastakaan sun käteen ennen kuin teet maali, niin Joo. sillä se nyt olisi sitten niin kuin viimeistään viety VAR-tarkastuksien Toi on mun kautta. mielestä niin kuin semmoinen lopputulos ei vaihdu siitä mihinkään, maali olisi joka tapauksessa hylätty, mutta mun mielestä toi kertoo niin kuin ton tuomaroinnin tasosta paljon, että ne kuitenkin liputti sen paitsiona ja tilastoissakin se taitaa olla niin kuin, että offside, että ruled off by offside, niin kuin, että kun ei se ollut paitsio, niin ei sitä voida paitsiona ottaa pois. Nämä on niin kuin, tavallaan niin kuin pieniä juttuja tai joku voisi sanoa, että merkityksettömiä juttuja, mutta mun mielestä nämä on niin kuin aika merkittäviä juttuja, koska nyt se jäi sinne, että okei, toi on paitsiona otettu pois, vaikka se on oikeasti, olisi pitänyt ottaa käsivirheen takia pois, koska siinä ei tilanteessa ei ollut paitsio, niin sä et voi ottaa paitsiona sen. Ja taas, niin kuin, että ei se lopputuloksen kannalta, mun mielestä toi kertoo vaan siitä niin kuin, tuomaroinnin niin kuin, tasosta ja sit tekemisen tasosta, että niiden pitäisi itse olla jotenkin niin kuin äärimmäisen, tai mun mielestä niiden pitäisi olla äärimmäisen tarkkoja tollasessa, että ne tavallaan menee niin kuin oikein ja sit, vähän niin kuin, että sä oot joku pöytäkirjan tarkastaja, niin että okei, asiat voi olla samoin, mutta sun pitää joku niin kuin, muotoseikka. Tämä on vähän niin kuin jotkut lakitekstit tai tollain, niin kuin, että kun ne kuitenkin tuomaroi siellä, niin mun mielestä toi on aika huolestuttava asia. Sitten se oli vaan, että joo, ja se ilmeisesti oli kuitenkin, kun sitä hetken aikaa venattiin, niin ilmeisesti ne katsoi sen varrilta kuitenkin. Ja silti ne pöhköt ei ilmeisesti osaa nähdä kuin yhden asian vaan kerrallaan. Että kun ne tarkastaa sitä paitsioa, niin ne ei osaa sitten katsoa sitä käsivirhettä samalta jotain tällaista. Mitä te olette siitä säännöstä mieltä? Mä itse en oikein tykkää siitä ajatuksesta, että se puolustajan pitää niin kuin jotenkin niin kuin yhtä aikaa tunnistaa se paitsiotilanne ja arvioida sitä ja jotenkin, niin kuin tässä tulee mieleen se yksi Tottenham peli, missä Lovren niin purkaa huonosti ja sitten se tulkitaan, että se on niin Kane ei ole paitsiossa. Mä en itse niin kuin ole sitä mieltä, että se on kauhean hyvä sääntö, se paitsio purkaantuu ja se jotenkin se tietty ähmäisyys siinä, että koska se purkaantuu, kun se on kuitenkin aika tulkinnanvarainen. Onko se teidän mielestä hyvä sääntö vai pitäisikö se olla vaan aina paitsi? Niin, no kai siinä on joku järki, että kun vastustaja pelaa palloa, niin silloin pallo on sillä vastustajalla. Jos ei se just ole niin, että vaikka meidän hyökkääjä laukoo ja se ottaa kimmokkeen
niiden pakin reidestä ja se on niin kuin tarkoitukseton kosketus, niin kyllä mä niin kuin ymmärrän sen eron siinä, että silloin kun vastustaja päättää pelata palloa, niin eihän se voi olla enää paitsio silloin, kun sit pallo on niillä, niin kai siinä säännössä on niin kuin loogisesti pakko tuommoinen ero olla, mutta se, että se on hyvin tulkinnanvarasta just, että milloin just tuommoisissa tilanteissa puolustuspäässä, niin mikä on sitten niin tarkoituksenmukainen suoritus ja mikä ei, niin siinä on varmasti aika paljon sitä tulkinnanvaraa, mutta kyllä sen säännön nyt varmaan sinänsä on pakko niin kuin noin olla. Niin, joo, siis munkin mielestä se on ihan hyvä. Mä ymmärrän, että siinä voi välillä tulla semmoisia vähän jotenkin hankalia tilanteita puolustajan kannalta, että sun pitäisi jotenkin, tai voi jälkikäteen sanoa, että älä olisi koskenut palloon, niin se ei olisi purkanut tätä tilannetta tai purkanut sitä paitsioa, niin niitä tulee väkisinkin tollaisia jonkunnäköisiä, mutta mun mielestä se on kuitenkin sitten loppujen lopuksi aika selkeä, että siellä on paljon muuta kaikennäköistä enemmän tulkinnan varasta. Okei. 78 minuuttia oli pelattu, kun sisääntui Robertson, McAllister ja Rio. Me otettiin pois Kerkes, Gravenberch ja Gakpo. Oliko nämä vaihdot hyviä? Toiko ne jotain? No, Riolta tuli innostusta ja yritystä, mutta ehkä siinä on vähän samanlaista, että sulla on ekstra lataus siinä vähän niin kuin niissä Kiesa on tullut vaihdosta kentällä. Kerkesin tietty, sillähän oli kortti alla, niin se oli niin kuin ihan odotettavissa sen ehkä pikkasen hepposen kortti. Tuossa ei tainnut muuten tullakaan, kun sitten olisiko siinä loppuvaiheessa tulla Burnleylle yksi kortti, mutta aika niin kuin sellainen siistipeli kaikin puoli. Että se kerkesi oli ehkä odotettu ja ehkä mä jotenkin toivoinkin jossain vaiheessa, vaikka kerkesi ihan hyvin pelaski, niin jotenkin toivoisin, että Robertson olisi tullut ja se antoikin niin kuin keskitysten puolesta hyviä palloja, vähän sellaisen vanhan liiton Robertsonin palloja sinne. Mutta muuten nämä vaihdot oli, no Gravenbergillä oli tosi hyvä peli, mutta ehkä siinä haettiin jonkunnäköistä tuoreita jalkoja ja sitten just tämä meidän joukkue tällä hetkellä, niin ei siellä oikeastaan muuta vaihtoehtoa ollut. Penkillä jäi Nyoni, Endo, Gomez, Ramsey, Mamardashvili tietty. Sitten kun sieltä tuli Kiesakin vielä loppua ja sitten 10 minuuttia myöhemmin kentällä, niin se on sitten vähän, että olisiko Kiesa voinut ottaa Rio sijaan aikaisemmin kentällä, en tiedä. Se on vähän ohkainen materiaali mun mielestä. Niin, mun mielestä McAllister toi jonkun verran peliä niin kuin juonikkuutta, peli edistäviä, murtavia syöttöjä, niin kuin jotain ihan hyviä yrityksiä ja oli siinä tilanteessa ainakin mukana, alkoi olla ihan niin kuin niitä matsin varmaan suht viimeisiä, että Frimpongilta cutbacki tuohon hirveäseen ruuhkaan, McAllister sen käy sieltä kaivamassa, tökkää Jonesilta tuommoinen niin kuin matalan keskityksen ja laukauksen klassinen välimalli tuonne takatolppaa kohti, Ekitiikka täysin yksin siellä, maali tyhjänä eessä. Just just vähän liian kova, että Ekitiikka ei siihen ehdi reagoida ja venyttää tossua tielle, että siinä olisi voinut just McAllisterkin olla mukana ton maalin luomisessa ja no eipä sitten oikeastaan lopulta niin kuin lähemmäs enää päästy. McAllister pari hyvää laukaustakin siinä, tai no ei hyvää laukausta, mutta niin pääsi mestoille kuitenkin. Joo, olisi pitänyt pystyä parempaan jommalla kummalla niistä, olikohan se ensimmäinen. Pääsi aika kivalta tontilta, kivasti putoavasta pallosta laukoon, että niin kuin McAllisterin potkutekniikalla ei se ollut niin vaikea suoritus, että se lähti niin kuin nousee liian korkealle, mutta siitä olisi pitänyt pystyä saada pallo maalia kohti, ja jos sä olisit siitä niin kuin kovalla vedolla siltä etäisyydeltä saanut maalia kohti, niin se olisi hyvin todennäköisesti maali, niin ei nyt mikään maailman hirveän paikan missaaminen, mutta niin kuin McAllisterin taidoilla siitä olisi voinut maalin tehdä. Joo. Vähän sama, ja siis näki kyllä myöskin hänen omasta kehonkielestä laukauksen jälkeen, että ei ole kyllä ihan tyytyväinen, että jäi selvästi häntäkin harmittaa. Olisiko Kiesa voinut ottaa, no Hörkkö tuossa vähän puhukin, mitä Rasmus, olisiko voinut ottaa aikaisemmin
Ja oliko se oikein ottaa Jones pois, olisiko joku muu voinut olla, tai en mä tiedä. Niin, no tämä oli ehkä semmoinen peli, missä Ekitiikka jaksoi sinne 90 asti, kun tässä ei niin paljon ole tullut juoksua, kun Burnley oli siellä niin matalalla, niin mun mielestä oli ihan fiksu Ekitiikka pitää siellä kentällä, kiesa Yes. sitten vähän niin kuin ylimääräiseksi sinne mukaan, niin mun mielestä oli ihan sinänsä fiksut vaihdot, tai oliko nyt ihan hirveästi muutakaan tehtävissä, mutta ei ollut mitään niin kuin sitä vastaan, että kun peli oli tasan, niin siinä kohtaa, jos alettiin ottaa sit riskejä, että Gravenberg, niin kuin NS-puolustava, kontrolloivampi keskikenttäpelaaja pois, lopuksi vielä Jones pois, että siinä oli sitten niin McAllister ja Soboslai kaksikkona keskikentällä, mutta siinä vaiheessa pelihän nyt oli niin kuin täysin vaan sitä, että pelataan siellä Burnleyn boxissa. Yes. Eikä tuossa kauheasti mun mielestä tuossa pelissä nyt sit muuta purettavaa, että maali odottama meillä melkein 3 ja vastustajalla 0,4 laukauksia 11-1. Kohti maalia 9, niillä 4. Voiko tuolla pitää paikkaa? Ei kun off target, joo, se näyttää vähän järkevämmältä. Mä ihmettelin. Mutta siis en mä tiedä. Tuolla hallinnilla kaikille en mä oikein keksi, että onko siinä sit mitään muuta kuin, että onko siinä pakko päästää sit niitä ainoasta paikasta se maali. Mutta ei tämä nyt ollut siis totta kai niin kuin näistä turhauttavista tasureista, näistä surkeista tasureista, niin jollain tavalla paras. Onko se niin kuin kohtuullisesti sanottu? Yhden pisteen sijaan tästä tuli 1+. Että me on saatu 3 pistettä nyt kuitenkin kotona näitä putoja joukkueita, vai nousia joukkueita. Nousia. No, mä sanoisin, että oli paras peliesitys, mutta paskin piste. Niin kuin sinänsä, että tuossa toi ottelu oli kaikista eniten voitettavissa, tai että se olisi pitänyt voittaa. Niissä muissa matseissa just niin kuin Leedsia ja Fulhamia vastaan oli kuitenkin enemmän sitä, että niitä maaleja tuli niin kuin päästä päähän enemmän. Toi oli just, kun tilastoja katsoo matsin jälkeen ja katsoo ne niin kuin highlightit, niin just Burnleyllä oli tasan se 2 paikkaa käytännössä koko ottelussa. Ne tuli siinä pari minuuttia toisistaan siinä tunnin jälkeen, niin ei niin kuin tolla ottelun kuvalla vaan niin kuin ole mahdollista, että se lopputulos on mikään muu kuin voitto, niin sillä ei tuossa tuloksessa ei ollut yhtään mitään niin kuin hyvää eikä mitään hopeareunusta sinänsä, vaikka niin kuin esitys oli parempi kuin jokut muut esitykset tällä kaudella, tai ehkä monikin esitys, mitä tällä kaudella, että kun niitä paikkoja kuitenkin ihan hyvällä futiksella saatiin jonkun verran luotua. En nyt millään siis sano, jos joku kuuntelija käsittää väärin, että nyt niin kuin ylistäisin jotenkin ton pelin hyökkäyspelaamista. Ei, se oli vaan parempaa kuin se, mitä me on nähty. Ei se vieläkään mitään briljanttia ollut, mutta niin kuin siinä oli oikea suunta ehkä sen puolesta, mutta ei se kyllä lohduta niin kuin hevohelvettiä mun mielestä, eikä sen oikeastaan pidäkään lohduttaa, että jos Anfieldillä pelataan Burnleyn kanssa tasan, niin kyllähän siitä on täysoikeus niin kuin todeta, että se oli paskatulos. Anfield tosi harvoin buuaa omalle jengille, mutta niin kuin tällä tulosputkella ja tämän kauden suorittamisella niin kuin just tuommoinen ottelu, niin ymmärrän tavallaan, että kyllä sieltä vähän pitää tullakin palautetta, että ei niin kuin vittu voi olla todellista mallinen reaktio, niin sinänsä mä sen ihan ymmärrän, niin suunta on sitten tonne Etelä-Ranskaa. Kaiken kaikkiaan hieno kaupunki. Stadionilla en ole ollut kuin ulkopuolella, mutta kaiken niin kuin tarinan ja legendan mukaan äärimmäisen infernaalinen paikka. Et varmasti ei tule helppoa sielläkään. Jees, niin kuin tuossa Rasmus jo pääsi aloittamaankin, niin seuraavaksi me mennään Mestareiden liiga ja Marseille vastassa keskiviikkona. Millaisia ajatuksia? Rasmus, pääsitkin tuossa jo vähän lämpeneen, niin aloita sä. Niin, no siitä kun Slot puhuu aina, että vaikeuksia on, kun joukkueet pelaa matalaa blokkia ja ei lähde prässäämään, niin nyt ei ainakaan pitäisi olla sitä ongelmaa. Että toki se Valioliigassa Roberto De Zerbin kohdalla nähtiin jo Brightonissa muun muassa, että millaista jalkapalloa hän haluaa peluttaa, mutta vaikka niin kuin Kloppin aikana
muistaakseni se usein meni niin, että sehän niin kuin pelasi täysin meidän pussiin, kun just haluttiin prässätä ja pakottaa heidät niihin virheisiin. Slotinkin aikana on ajoittain semmoiseen pystytty, että silloin joskus helvetin harvoin, kun vastustaja haluaa sieltä omalta maalivahdiltaan asti niin kuin maata pitkin syötellä, niin vaikka Aston Villa-peli kotona tällä kaudella muistuu mieleen, että Villa-peli oli varsinkin semmoinen. Villa jostain syystä sitä halusi tehdä, niin silloin pystyttiin aika hyvin se sulkea, että saatiin paljon onnistumisia katkoja niin kuin niistä tilanteista ja sitten lopulta maalekin tehtyä, niin tässä on sinänsä merkit siihen, että tämä voi olla meille erittäin sopiva vastustaja pelityylin puolesta, mutta osataanko me sitten hyödyntää se nimenomaan sillä prässäämisellä, nopealla hyökkäyksellä, armottomalla viimeistelyllä, niin tämä on oikeasti, mä sanon, että me voidaan voittaa tämä 0-3 tai hävitä tämä 0-3. Siihen häviöön pitää tapahtua enemmän ihmeitä kuin siihen voittoon. Mun papereissa kuitenkin pitäisi tasoero aika raikkaasti pelaajamateriaalin puolesta olla meidän puolella. Marseille viimeisin ottelu pari päivää takaperin Liiganissa Ranskassa 2-5 Angersin vieraana haki voito, että toi on Roberto De Zerbi boolia, että 3-4-2-1 tai niin kuin se nyt elää sitten pelin aikana paljon, mutta se pitäisi olla tiedossa, miten hänen jengit haluaa pelata, miten se pystytään estämään, niin se on niin kuin asia erikseen. Et onhan tuolla aika hyviä pelaajia oikeasti, jotka pystyy kyllä meitä rokottaan, että on Timothy Weah, Mason Greenwoodit, muun muassa siellä hyökkäyksessä kokenut Pierre-Emile Højbjerg muun muassa keskikentällä ja näin poispäin. Et toi on mun mielestä erittäin hyvätasoinen rosteri, mikä heillä on, niin ei tule helppoa, mutta just toivottavasti me pystytään hyödyntämään niin se heidän pelityylin niin antimet tavallaan. Mites Ville, ootko luottavainen? En mä tiedä, voiko tällä hetkellä olla yhtään luottavainen ketään joukkueet vastaan. Sitten kun just ei niin Marseille peliä, en ole yhtään minuuttiakaan nähnyt, että lähinnä menee ton varaa katsoa, että onko siellä tuttuja nimiä, niin mitä sen niin kuin, lähinnä sitten Valioliigassa tuttuja, niin just mitäs mä katsoin, että siellä oli Nilmo Peijo ainakin listoille, en tiedä kuinka paljon pelannut. Erittäin vastenmielinen Mason Greenwood ja sitten lähinnä nimenä niin kuin pistää silmään, että se on George Weahin poika pelaa siellä näköjään. Mutta sitten, että millaista futista pelaavat, niin paha sanoa, kun ei ole yhtään nähnyt. Ne nyt on tuossa just 20 sakissa, on 16 valioliigan, kun tästä mestareiden liigan, onko tästä sarjataulukko ihan nimeltään, niin meillähän oli nyt sitten Marseille jälkeen, onko sitten 2 peliä vielä, eikö se 8 pelata, niin 3 pistettä tästäkin, niin rupesi olemaan varmistunut se, ainakin jatkoon pääseminen, se, että ollaanko siellä 8 sakissa vai ei, niin en mä tiedä, onko siis loppujen lopuksi merkitystä, tarvitaanko me lepoa se viikko pari. Tämä on vähän, Mä väittäisin, että sillä on jonkun verran merkitystä. Kyllä siinä kannattaa olla. niin. Just, että se 2 matsia vähemmän matseja, missä loukkaantua tai pelata huonosti, niin säästetään se momentum sinne, missä sillä on merkitystä. Ja siitä mä en tiedä todellakaan, että vaikuttaako se just siihen niin kuin ekalla rundilla tulevaa vastustajaan kuinka paljon, että viime kaudella niin kuin siitä liigavaiheen voittamisesta oli palkintona PSG. Että joo, nimenomaan tämä just, niin. Että ei varmaan joukkue ainakaan, tai niin kuin pelaajat on eri asia, mutta valmennus ei ainakaan ota pahalla sitä, että tulisi semmoinen pieni breikki siihen, että mahdollisesti pääsisi kauden aikana jopa harjoittelemaan jonkun verran niin kuin pelaamista, mutta tämä on vähän niin kuin tappanut tämä sarja muotoinen UCL niin kuin semmoisen jännityksen tai kiiman tämän vaiheen peleistä. Et useampi joukkue tietysti tulee vastaan, mutta sitten on aina se, että oikein tiedä, että jos ei se ole entuudestaan tuttu, niin nämä on vähän se tämä mestareiden liiga sarja vaihe.
Joo, eli meillä on tämän jälkeen Karabakh ja se on sitten se viimeinen peli, että Joo, niin yksinään joo. yksi jäljellä, että nyt ollaan yhdeksäntenä ja varmaan Niin, tässä nyt sitten tosiaan, että jos käytännössä molemmat voittaa, niin aika varmasti ollaan 8 joukossa melkein väkisinkin. joo. Mutta Tuossa on monta voitto, joukkuetta yksi kolme samassa pistettä, 12 pisteessä, kun me ollaan, ja ei tuossa nyt maalieroissa joo. nyt ole 3 pisteen merikään. voitto varmistaa, että ollaan jatkossa joka tapauksessa. Todennäköisesti ollaan, Joo, no aika pitkälti varmaan täällä 12 pisteelläkin, mikä nyt on kasassa, niin on. joo. Et Mitä te meillähän ajattelette, onko merkitystä kuormituksella siihen, että ketkä pelaa? Onko jotain, niin kuin, kierrätetäänkö me jotain sen takia? Tuleeko esimerkiksi Robertson, avaako se sen takia, että se ei avannut lauantaina vai onko se mitään merkitystä? No on ja tavallaan ei, että nyt niin kuin pitää vaan voittaa ja hakea niitä parempia peliesityksiä, niin ehkä tavallaan hyvä peluttaa suht samanlaista kokoonpanoa, vaikka niin kuin jokunen matsi putkeen, jos se on mahdollista, mutta on sillä sitten tietty sen kuormituksen kannalta merkitystä, että niitä loukkaantumisia voi aina tulla. Mä taisin sanoa viime jaksossa jo, että nyt on 7 päivän sisään 3 peliä, niin mä lepuuttaisin Soboslaita vähintään yhdessä niistä, koska niin kuin häntä ei ole varaa menettää, niin Mm, siinä kun hänellä Marseissa paukahtaa takaressu, niin se ei ole ideaalitilanne niin kuin millään, eikä nyt tietenkään tässä tilanteessa oikeastaan haluaisi menettää yhtään ketään. Sen verran paljon mm, niitä loukkaantumisia on ollut ja ehkä just se niin kuin tämän kauden joukkueen rakentaminen paljastuu vähän siinä, että oikeastaan meillä on niin kuin tällä kaudella vähemmän vaihtoehtoja kuin viime kyllä, kaudella. Jo niin kuin ilman loukkaantumisia, niin jotain on mennyt pieleen niin kuin valmentajan yläpuolellakin, niin kuin varmasti kyllä. ainakin jollain tasolla, mutta viikonloppuna jatketaan sitten, mikä se nyt olikaan, Marseille jälkeen Bournemouth vieraissa, niin kyllä se on 2 kovaa vieraspeliä, erilaisia joukkueita, mutta niin kuin suhteellisen tämmöisiä nuoria, niin kuin haastokykyisiä, yllättäviä jengejä, niin ei tule tosiaan helppo viikko. Että kyllä tuon Burnleyn kotona olisi pitänyt olla se tämän viikon helpoin ottelu, mutta ehkä mm, nyt sitten pitää voittaa nämä niin sanotusti vähän vaikeammat. joo, ei tuohon kierrätykseen, niin ei, meillä ei ole mitään kierrättää, ja en mä tiedä, onko meillä Joo. varaakaan kierrättää varsinaisesti, että Salah ilmeisesti pitäisi, en mä tiedä, onko se vielä sitten tuohon Marseille-peliin välttämättä käytös, En mutta millään usko. niin Ei tuskinpa on, mutta kanssa. sitten ehkä sinne, jos katsoo sinne Bournemouth-matsiin, niin no, kuulitte sen ekana täältä, että Rasmussen manasi jo, että se on Soposla ja hamstring Marseille-matsin jälkeen, niin sittenhän ihmetellään taas sen keskikentän kanssa. Mutta jotenkin mä Mm, ajattelisin tuohon, että Salahin tulon kautta, koska ketään loukkaantuneestahan ei ole nyt niin kuin pitkään aikaan tulossa sieltä, niin ehkä Salahi sinne niin kuin vähän keskemmälle ja hyökkäämään, että olisi Ekitike, Salah hyökkäjät Virtsi niiden alapuolelle. Sitten jos siihen laitetaan Jones, Gravenberg, Soposlai ja puolustuslinja oikeastaan toi, mikä meillä viime pelissä oli, että Frimpongi kerkesi laidoille, niin ehkä jotain tollasta saattaisi olla, koska mun mielestä ainakin Burnley-matsiin, niin se osittain meni siihen tollaisessa meillä oli vaan se Ekitike oli ainut hyökkääjä, eikä meillä ollut ketään, ketä laittaa niin kuin suoraan edes sinne hyökkääjäksi vaihtoon, niin meillä ei ole niitä. Meillä on tuohon keskikentällä pitäisi olla sillain niin kuin, vähän niin kuin hyökkääviä vaihtoehtoja, joo löytyy, mutta kun ei meillä ole varsinaisesti niin kuin hyökkääjiä nyt, kun sieltä toi Isakki Klesana, niin se on ohkane. Se on jotenkin, toi on ehkä ainut, mitä mä voisin nähdä, että yrittää enemmän niin kuin sitä tulivoimaa, koska siitähän se nyt on kiinni, että me ei saada nyt saakelin maaleja aikaiseksi niin kuin viimeisteltyä noita paikkoja, niin sen takia mä ehkä hakisin jollain tavalla, että sitä Salahia koittaa ruokkia sinne ylhäälle ja uskoisin jollain tavalla, tai ehkä tämä on vaan pelkkää toiveajattelua, että Ekitike Salah pystyisi pelaamaan kaksikkona ylhäällä ja ehkä jopa vähän vaihtaa paikkoja. Ehkä Salahille ei niinkään ole luonnollisesti mennä toisella laidalla, mutta ne pystyisi vaihtelemaan paikkaa ja vastustajan puolustuksen kannalta näkisin sen hankalaksi. Niin sitähän me yritetään tehdä vastustajan olo mahdollisimman hankalaksi.
Mutta keskiviikkoinen Salah ei ole vielä mukana, niin jatkaako Kakpo vasemmalla ja Virts kymppinä? No, vaikka vittu Rio Enkumoha avauksesta kentälle, niin kuin mä haluan nähdä sitä Gakpoa taas. Mä oon nyt liittymässä johonkin tällaiseen maailmanlaajuiseen Twitterin Cody Gakpo-vihalistalle. En oikeasti, mulla ei ole mitään Cody Gakpoa vastaan, vaikkakaan mä en ihan liikaa perusta uskovaisista, mutta niin kuin, kentällä ja joukkueen ympärillä tuntuu olevan ihan hyvä kaveri. Maalimäärät, syöttömäärät on ihan kohtalaisia yleensä, mutta helvetti se on niinku turhauttavaa, katsottavaa On. sen tekeminen. Vaikka olisi just taas Burnleyä vastaan voinut sen 2 maalia tehdä, että 2 niistä hänen yrityksistä sieltä viivalta putsattiin, niin pystyi taas niinku jotain hyvääkin tekemään tai olemaan vaarallinen oikeilla paikoilla. Et siinähän on luotettava, mutta mitä siinäkin nyt niinku häviäisi, että Enkumoha Mm. avariin kovassa paikassa Euroopassa, varmasti niin kuin hieno kokemus hänelle, niin Jep. jos ei se kulaa, niin tehdään vaihto puoliajalla. Ei se ole niin Niin, kuin se, nimenomaan, joo, se Ja voisi ehkä Kiesen tehdä sijaan. just, kun, kun ollaan puhuttu siitä, niin kuin, että pelipaikoille pitäisi olla kilpailu, niin ehkä se herättää Kakpollekin vähän sillä lailla. Ja sitten taas tämä Mm. efekti, mikä ollaan nähty Kiesa ja Rion kanssakin, että kun ne tulee tuoreille jaloille vähän väsynyt laitapakkiin vastaan, niin on niillä pieni semmoinen etu sit siihen heti hyökätessä, niin ehkä Kakpolle saadaan sitä kautta pieni etu ja sitten ehkä onnistumisen kautta voisi taas saada sitä peli-iloa enemmän ja todettu, ettei se maalin tekeminen olekaan niin hankalaa kuin se tällä hetkellä vaikuttaisi olevan. Onko Et Virtsin toi, paras paikka? Jatka vaan. niin siis lähinnä, että just toi Rio sinne avaukseen voi olla tuohon Marcel-peliin ihan jees. Onko Virtsin paras paikka siinä kymppinä vai toimiiko se sieltä vasemmalta niin kuin jotenkin, vai niin kuin, onko siihen joku peruste muuta kuin se, että kun siellä on vaan se Kakpo, että Öö, sen siis takia pelaa sieltä vasemmalta niin usein, vai olisiko se kuitenkin parempi? Mun mielestä se näyttää siltä, että se alkaa olla ihan valmis fyysisestikin juu, pelaamaan siinä kymppinä, että se ei niin kuin joo, ja enää ole siis mikään ongelma. joo, ja sitten ehkä siinä kymppinä se niin kun pääsee enemmän vaikuttamaan siihen, että jos joku hyökkääjä elää maaleista, niin kyllä Virtsin niin kun se peli, se elää siitä, että se saa niin kun palloa, ja se pelaa niin kun nopeita kosketuksia, ettei se hiero ja haudo sitä, että kyllä se niin kun mun mielestä se olisi siinä kymppinä just. joo, ei mulla ole sitä vasenta laitaakaan vastaan sinänsä mitään, mutta se vaatisi niin kuin jotain niiltä muilta kentällä olevilta Niin, pelaajilta, että niin jos tämä on just. Virt pystyisi sieltä syöttää vaikka sieltä vasemmalta niin kuin boksin sisään, jos joku älyväisi semmoisen hyvän niin kuin diagonaalijuoksun siitä keskeltä tehdä ikään kuin pikkasen Täydellinen sekään kulmalippu, juoksu. niin, tai keskeltä, keskeltä ulos tyyppinen juoksu, niin Virts varmasti löytäisi niitä juoksuja syötöillä, jos siinä olisi nouseva laitapakki hänen rinnallaan, hän osaa senkin syötön siihen antaa, pystyy sieltä leikkaamaan sisään, pääseen boksiin, niin en mä näe niin kuin siinäkään mitään estettä, mutta sitten tarvitsisi natsaa ne roolitukset siinä, että kuka sitten pelaa siinä kymppipaikalla, kuka on keskushyökkääjä ja tuleeko se oikean laidan pelaaja riittävästi sitten boksiin, että Virts voi vaikka sinne jonkun chippisyötön painaa tai niin kuin mitä tahansa, sitten pitäisi olla vähän niitä variaatioita. Mä näen, että Virts on niin hyvä pelaaja, että hän pystyy mistä tahansa saamaan niin kuin jotain aikaa. Että hän aina niin kuin tekee sitä, Joo. mitä se peli häneltä pyytää. Hän on sen verran hyvä, mutta totta kai, että hänen niin kuin kyvyt maksimoidaan, niin pitää olla niin kuin sitä oikeanlaista synergiaa niiden joukkuekavereiden välillä. Yes. Mitäs me odotetaan tästä Marseille-pelistä? Tuleeko tästä nyt sit lopulta voitto ja pitääkö heittää joku tulosveikkaus vaikka vielä? No mä En mä nyt, sanoin sen 0-3 tai 3-0, niin no, mä vedän toisen version siitä, tai jompaan kumpaan suuntaan 4-2. kunhan ei paskota housuihin, niin lähdetään siinä, niin sitten meidän pitäisi kyllä melkein voittaa toi. Mä sanoin, että ei me kyllä nolla peli pelata. 1-2. 2 maaliakin olisi niin kuin aika positiivinen niin kuin iso plussa. 2 maalia yhdessä jalkapalloottelussa. Mä Se sanoin, on että me, tällä voit, hetkellä niin kuin rima. mä sanoin, että me voitetaan
2-3. Mä en se kehtaa sanoa sitä 2-4, kun Rasmus on ollut itse sen sieltä, mutta kyllä mulla on semmoinen olo, että Euroopassa jatkuu tämä meininki, että me pelataan siellä nyt. No okei, siellä on pelattu kyllä yksi ihan kamalakin peli, mutta niin, kyllä mä luotan Joo, siihen, että nyt me saadaan kaidattua voitto tästä, ja ehkä juuri sen takia, että siellä saattaa olla kerrankin vastustajana taas semmoinen joukkue, joka niin kuin Slot on monesti sitä sanonut, että kun ei ne koskaan pelaa niin kuin ne on aikaisemmin pelannut, niin nyt tulee semmoinen joukko, jossa on kyllä aika hyvät mahdollisuudet, että ne pelaa niin kuin De Zerbi oikeasti on suunnitellut ennenkin. Olisiko se sitten vähän helpompi Slotillekin sitten onnistua. joo, toivotaan näin. Sama mulla tuli mieleen, että jos Anfieldille pystyy PSV Eindhovenille päästään 4, niin kyllä tuolla niin kuin Stade Velodromella voi mennä kyllä kanssa 4 omiin, jos niin kuin oikeasti paskapeli tulee. Mm-hmm. Et mennään niin kuin Tai näillä saatessa. 8. Joo, siis mennään niin kuin näillä saatesanoilla, että se on niin kuin joko euforiaa tai ihan täys mahalaskua. Joo, mutta pystyy helposti tavallaan niin kuin ottaa myös kiinni tuosta, että kunhan nyt ei paskottaisi housuun. Niin vaikka tulisi tappiokin, jos olisi edes kunniakas tappio, niin mä olisin ihan happy, tähän on Nyt alkaa standardit tippua. Tähän on tultu, että en mä tiedä. Siis ihan niin kuin, no oikeastihan se on just niin kuin Hörkkö tuossa sanoikin, että ei sieltä nyt ihan oikeasti pitäisi muuta tulla kuin voitto, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Jes, kiitoksia tästä. Onko jotain muuta Marseille-pelistä? Ei, siis jalkapallo on helppoa ja kivaa. Joo. Sitä voi kysyä vaikka noita U21-siltä, että miten maaleja tehdään. Ne oli voittanut Arsenalin 7-0. No niin. Ehkä sieltä sitten nostetaan joku tilalle sitten tekee niitä maaleja. Hyvä, kiitoksia kuuntelijat, kiitoksia katselijat ja oikein hyvää viikon alkua ja yritetään nauttia keskiviikkona. Jep, Morjens. yritetään. Moro. Kiitos, moi.